Tervetuloa kauden 2023 viimeisen kisakoosteen pariin. Kuten kuvasta näkyy, niin se alkoi sateisena ja oli koko viikonlopun aikana sateinen. Mutta pitää todeta samaan hengenvetoon, että kaikki muut kisat päästiin ajamaan aurinkoisessa kelissä. Yleensä kiitän sarjan tukijoita tähän alkuun, mutta nyt menee kiitokset kisojen järjestäjille ensiksi. Kiitos FHR:n rataryhmä, joka teki kovasti töitä koko kauden. Varsinkin tämä finaaliviikonloppu ei ollut helpporasti. Koko viikon oli satanut eikä rataa päästy preppaamaan yhtään viikolla. Ja sade järjesti muutakin harmia, esimerkiksi kumin irtoamisen radasta, joten sitä jouduttiin ensin kaapimaan uudestaan, että voitiin sitten jotenkin tehdä rata pitäväksi. Beta Super Pro ET-sarjaa tukee kaudella 2023 beta-työkalut, jotka tilaat 36sales.fi nettikaupasta. Muut tukijat ovat Road Machine, Rautakauppa Lehto, Martilius Exhaust, Koutaprint, Vantaan Laatuauto ja Kaivuutyöt Pertti Huotari. Kuten sanottua, sade koetteli kaikkien hermoja koko viikonlopun aikana. Lauantaina päästiin lopulta ajamaan vain 2 laittelukierrosta, joten tässä pieni kollaasi musiikin kerran ja lopulta 2 kierroksen tulokset. Down in the gutter, I wanna be somewhere else. Before I miss my mother, I'll stop to pity myself. This is not good place. You treat me like dirt. I don't wanna see your face. It's your turn to hurt. It's a fact that I am back now. Feel free to underestimate. I'm here to show you how. Feel free to hate. I'm coming after you. Pretend that you don't see me today. Sunnuntain säännöstö oli yhtä lailla arpomista ja yöaikana satoi ja aamulla oli kova kosteus, joten kisa päästiin aloittamaan vasta puolen päivän jälkeen. Tänään tulisi ratkeamaan, kuka lähtee mestaruuden kanssa kotiin. Mitään varmaa ei ollut vielä ja 4 kuskilla oli mahdollisuudet voittaa mestaruuden. Kim Dövnes oli 9 pisteellä johdossa ja oli johtanut koko kauden pisteissä. Toisena Iikka Hyvärinen ja kolmantena edellisen kilpailun voittaja Lotta Remal. Ja 4. oli Pekka Junninen. Lauantaina oli onneksi saatu kaaviot selville. Sen verran kohtalo oli puuttunut peliin, että tästä nelikosta tulisi tippumaan ulos varmasti 1 ekalla kierroksella. Lotta tai Pekka, koska he kohtasivat kaaviossa. Mutta käydään normaaliin tapaan kaaviota läpi, kun mitä ollaan totuttu näkemään.
Ensimmäinen pari. Kisan oli osallistunut 11 kilpailijaa ja lajittelun ykkönen sai kaavion mukaisen soolon. J.P. Lehto oli ainoa onnistuja ja piti tasonsa ja laitteli 4 tonnin päähän indeksistään, joten J.P. pääsi ansaitusti ajamaan soolon ja jatkoon. Toisessa parissa kohtasivat jo aikaisemmin mainitut Lotta Remahl ja Pekka Junninen. Tästä lähdöstä Pekka ajoi jatkoon ja kiinnitti itseselleen SM-mitalin. Väri oli vielä epäselvä. Kolmannessa parissa kohtasivat Miko Ahonen ja Kim Dömnes. Tai siis ainakin piti, mutta aamun lämmityskäytön aikana oli Mikon kilpurin vaihdelaatikko päättänyt toisin ja Mikon auto jäi pilttuuseen. Kimi pääsi ajamaan soolon ja siitä seuraavalle kierrokselle. Neljäs pari, Esa Leino ja Samuel Raisvuo. Mutta tässä tekniikka teki Tepposen Samuelin autolle ja se työnnettiin pois radalta. Esa jatkoi seuraavalle kierrokselle. Viides pari, Patrik Björkholm ja Seppo Iivonen. Seppo otti jälleen ilmiömäiset reaktiot ja Patrikille tuli kiire ajaa kiinni. Mutta Seppo korvetella oli menohaluja niin, että meni alle ja Patrik jatkoi kilpailua. Kuudes pari, Jenna Kakkonen ja Iikka Hyvärinen. Tästä lähdöstä tulikin paljon vartia mestaruustaistoa ajatellen. Kimi oli päässyt jatkoon ja Iikan pitäisi päästä tästä eteenpäin, että olisi taistossa mukana. Iikan ajamista ei helpottanut se, että hänellä oli uusi auto alla, koska musta Corvette, joka ollaan normaalisti nähty, oli rikki ja jätetty kotiin talliin. Harmillisesti Iikan kannalta lähtö meni punavalon puolelle ja Jenna jatkoi seuraavalle kierrokselle. Tämä tarkoitti sitä, että mestaruus oli ratkenut ensimmäisellä kierroksella. Uusi mestari on Kim Dömnes. Kakkos- ja kolmossijat olivat vielä auki. Seuraavalle kierrokselle päästiin, vaikka sade teki taas kiusaa. Ensimmäinen pari, J.P. Lehto ja Pekka Junninen. Pekalle tärkeä lähtö, koska kolmossijasta pystyi myös kilpailemaan Jenna Kakkonen ja myöhemmin hänestä lisää. Pekka otti hyvän lampun ja ajoi tarkasti jatkoon. Toinen pari, Kim Dömnes ja Esa Leino. Tässä lähdössä Esa otti huonon lampun ja jäi heti alussa. Kimi pääsi hyvin matkaan, ohitti Esan puolissa välissä rataa ja meni varmistellen ekana maaliin. Kolmas pari, Patrik Björkholm ja Jenna Kakkonen. Tästä lähdöstä voittaja saisi kaavion mukaisen soolon ja suoran tien finaaliin. Patrik otti paremman lampun ja lähti ajamaan Jennaa kiinni, mutta tuli liian kovaa ja ajoi alle indeksin ja Jenna pääsi jatkamaan. Mutta sitten säiden haltijat päättivät toisin ja jo pitkälle iltapäivään venynyt kisa jouduttiin kilpailun tuomariston päätöksellä lopettamaan kesken. Tämä tarkoitti, että 2 kierroksen tulokset jäivät voimaan, mutta kilpailun voittajaa ei voitu julistaa. Spet-ryhmässä tämä tarkoitti, että pisteet jaettiin kierroksen mukaan. Top 3 oli Kim Dömnes, Pekka Junninen ja Jenna Kakkonen. Ja SM-mitalien suhteen hopeat otti Iikka Hyvärinen ja SM-pronssia Pekka Junninen. Yleensä koosteen loppuun tulee kilpailun voittaja ja runner-upin haastattelu, mutta tällä kertaa selostaja haastattelee SM-mestaria parilla kysymyksellä. Jotenkin oli helppo homma järjestää tämä haastattelu näin jälkeenpäin. Mutta sitä ennen tässä kuvien kerran kauden kisaajat ja loppupisteet.
No niin kuin tapana sanoo, niin eka mestaruus, niin mikä fiilis? No ihan hemmekon hyvä fiilis edelleen, vaikka siitä on nyt 2,5 viikkoa aikaa, kun tuo mestaruus tuli. Ja 6 vuotta ollaan tuon meidän tiimin kanssa kierretty ja SM-kilpailuja ja niin nyt se sitten tänä vuonna tuli, niin onhan tää nyt ihan todella hienoa. Pari SM-pronssia sieltä ton matkan varrelta ja kyllä se on aina takana ollut ajatus, että kyllä se olisi hieno kirkastaa jonain päivänä. Ja nyt se sitten tuli se kaikkein kirkkain mitalli. Niin on hieno fiilis. Miten kuvailisit kauden lyhyesti? Kausi kun käydään läpi, niin siellä oli hyviä tiukkoja kisoja. Ajettiin 6 kilpailua, mistä 1 ajettiin Ruotsissa. Dierbis käytiin ajamassa tosiaan se, kun ensimmäinen kilpailu voitti, niin sinne tuli kutsu. Suomi oli tietysti se pääjuttu, sitä kun ollaan pitkään tahkottu, niin sieltä 2 osakilpailuvoittoa. Ja mestaruus sitten ratkusi siinä viimeisessä kilpailussa, kun siihen lähdettiin, niin sillähän ei ollut mitenkään varma, että se olisi se mestaruus tulevaa. Siinä oli 4 mahdollisuus siihen ja nyt kävi näin, että se tuli meille ja se on se hieno puoli, että se tosiaan tuli ajamalla. Ja kaiken kaikkiaan kausi oli pitkä, toukokuusta syyskuuhun asti, mutta paljon pääsi ajamaan tänä vuonna. Se on se hieno puoli. No entäs tästä eteenpäin? Mitä ensi kaudella? No jatkoa ajatellen, niin nautitaan tästä voitosta tietysti ekaksi ja pitkä talvi edessä. Puretaan tekniikka autosta taas niin kuin aina ennenkin ja laatikkoja käydään se tiihni kanssa läpi. Sitten kun keväällä alkaa taas tulemaan ja varmaan tuossa jo kevät-talvella tiedetään vähän kilpailukalenteria, niin katsellaan sitten taas mitä tehdään ja millain edetään sitten. Mutta totta kai vehkeet laitetaan siihen kuntoon, että keväällä päästään vetämään. Tähän lopuksi mä haluan tietysti kiittää Beta-sarjaa, eli Beta-työkaluja ja kaikkia muitakin tukijoita, että oli taas tukemassa. Tämä oli 3. vuosi, kun SPET-ryhmää tuetaan, ollut eri pääsponsoreita tässä mukana, niin kiitos heille vielä minunkin puolesta ja meidän tiimin puolesta. Että se on hieno tommonen, niin kaikki auttaa kisakassaa, kun tarvitaan kumminkin osia ja kaikenlaista voi sattua kauden aikaa. Ja kiitos kaikille, ketä on katsellut ja käynyt seuraus meitä kilpailuja kilpakumppaneillekin, että kiitti.